11 uutiset uutisankurina Kirsi Salo. Hyvää iltaa. Poliisin mukaan syyttäjien ja poliisin yhteistyö ei toimi talousrikosjutuissa. Joka kolmas talousrikosjuttu raukeaa. Asiaa pohdittiin tänään poliisin ja vakuutusalan ajankohtaisseminaarissa. Nostokonepalvelun johdon ja Jukka Tammen saamat syyttämättä jättämispäätökset eivät ole harvinaisia poikkeuksia. Pikemmin päinvastoin, sillä joka kolmas poliisin tutkima epäilty talousrikos ei koskaan johda syytetoimiin. Vuosia niellyt rikostutkinta lopahtaa siihen, että syyttäjä tekee asiassa syyttämättä jättämispäätöksen. Miksi näin, sitä ovat poliisit ja syyttäjät pohtineet tänään yhdessä Hämeenlinnassa. Täytyy aina muistaa, että tutkinnan liikkeelle lähdön kynnys on syytä epäillä ja syyttämisen kynnys on todennäköisiä syitä. Ja sillä on tarkoitettukin olevan ero. Tietyn määrän juttuja täytyy karsiutua. Talousrikostutkijat myöntävät, että olo on välillä kuin pöytälaatikko kirjailijalla. Poliisipäällystön mukaan tämä ei vielä ole heijastunut tutkijoiden työmoraaliin, mutta pitemmän päälle meno ei voi jatkua samanlaisena. Suurin ongelma on siinä, että tutkinnanjohtaja ja syyttäjä eivät riittävästi tänä päivänä seurustele keskenään, niin kuin nykyinen oikeudenkäyntijärjestely edellyttäisi. Jos talousrikosepäily läpäiseekin vielä syyttäjäseulan, kaatuu se muita rikosjuttuja useammin oikeudessa. Jutut ovat yksinkertaisesti liian monimutkaisia. Läänin poliisineuvos Mikko Varis on hyllytetty. Sisäasiainministeriö on päättänyt siirtää poliisiylitarkastaja Variksen toistaiseksi pois Joensuun alueyksikön esimiestehtävistä. Varis tuomittiin kuun alussa kuumaantuneena ajamisesta ja liikenteen vaarantamisesta 50 päivän ehdolliseen vankeuteen ja sakkoihin. Varis on valittanut päätöksestä hovioikeuteen. Lastentarhan opettajat kärsivät äänenmenetyksestä ja äänihäiriöistä enemmän kuin mikään muu ammattiryhmä. Nyt tutkijat uskovat löytäneensä näyttöä sille, että äänihäiriöt johtuvat tarhojen kaoottisesta äänimaailmasta. Taustamelun takia henkilöstö joutuu toistuvasti korottamaan ääntään, mikä aiheuttaa vaurioita äänihuuliin. Opettajien äänihäiriöitä ei ole tutkimustiedon puutteen vuoksi hyväksytty ammattitaudiksi. Pätkätöitä tekemällä pääsee helpommin kiinni pysyvään työpaikkaan. Valtion taloudellisen tutkimuslaitoksen selvityksessä pätkätöitä tehneet työttömät työllistyivät muita paremmin sekä pysyviin että tilapäisiin työsuhteisiin ikään katsomatta. Pätkätyöksi laskettiin alle 20 päivän työrupeama. Tutkijat uskovat pätkätyöllisten olevan muita aktiivisempia ihmisiä ja työllistyvän siksi paremmin. Ja pääaiheita ulkomailta. Tanskassa äänestetään huomenna EUn rakenteita uudistavasta Amsterdamin sopimuksesta. Äänestyksestä voi tulla tiukka, sillä vastustajat ovat kirineet jonkin verran kiinni kannattajien etumatkaa. Kyllä äänten voiton pelätään aiheuttavan mellakoita. 5 vuotta sitten Maastricht-sopimuksen kansanäänestys johti Kööpenhaminassa pahimpiin mellakoihin sitten toisen maailmansodan. Volkswagenin legendaarisen kuplan uudesta mallista on tulossa klassikko jo alkumetreillään. Yhdysvalloissa autosta on syntynyt käsirysyä ostajien kesken. Malli on niin haluttu, että sille on syntynyt jo mustat markkinat. Britanniassa vuoden kuluttua myyntiin tuleva kupla on varattu jo nyt lähes viimeistä kappaletta myöten. Suomeen kuplaa odotetaan saapuvaksi ensi vuoden alussa. Politiikka on noussut Hollywoodissa elokuvien suosikkiaiheeksi. John Travoltan ja Robert De Niron presidenttimenestyselokuvien myötä poliitikon roolia kokeilee nyt Warren Beatty. You got half of your kids out of work and the other half are in jail. Did you see any Democrat doing anything about it? So what are you going to do? Vote Republican? Hollywood-näyttelijöiden halu päästä isokenkäisten housuihin jatkuu. Nyt Warren Beatty, jonka oma seksielämä on Clintonin veroinen, näyttelee poliitikkoa, jolla on vakava ongelma. Hän puhuu totta. It's a good material for something really absurd, something ridiculous, kind of a farce. That's what I would call tragic farce. It was a chance for me to play a different kind of role than I've ever played before, so as an actress I got to stretch and try something different, and to work with Warren. And where God knows how much illegal activity is taking place, and you are smoking marijuana. I think the most important thing you can take away from this movie is that the importance of honesty, you know, and to put that in more specific focus for this movie, it's like what is going on
in a culture where a politician has got to have a nervous breakdown and go through. Loan billions to Mexico and never have to pay it because taxpayers. Huomiseen uutispäivään kuuluu suomalaista romantiikkaa parhaimmillaan. Huomenna julkistetaan kirja Tapio Rautavaarasta, Esa Pakarisesta ja Esa Karttusesta. Kerrotaan myös, ketkä saavat pääosat Suomirokin historiasta kertovassa elokuvassa Pitkä kuuma kesä. Valtiovarainministeriö kertoo, onko Suomi kilpailukykyinen. Ja Ruotsin korkein oikeus ilmoittaa, nostaako se uudelleen syytteen Christer Petterssonia vastaan Palmemurhasta. Susanna ja Matti jatkavat tästä päivän muilla pääaiheilla. Heillä on nimittäin vastaus siihen, tuleeko huomenna poutaa ja miten Suomen kävi jalkapallo maaottelussa Saksaa vastaan. Mukavaa loppuiltaa.